Arvoisa kuulija, kuuntelet sitä aitoa alkuperäistä ja mustavalkoisinta. Kuuntelet Turun Palloseuran virallista podcastia, Hunajakästiä. Saa nauttia. Hunajakäst shown vauhdin takaa Onni Pyörä. Äänen isäntänä toimii Eero Tuominen. Otetaan vähän pakkia viime kevääseen ja liigahopeaan. Mikä oli sun, mietitään puhtaasti valmennuksellista puolta, niin mikä oli sulle valmentajana suurin oppi viime kaudesta ja miten sä purit viime kauden? No kyllä mä koko valmennusryhmän kanssa purettiin ja tietenkin sillä on itse purru, että pureksinut paljon, että positiivisesti hyvä oli, niin me pystyttiin puolustamaan kyllä hyvin, me kamppailtiin hyvin ja oltiin ihan loppukaudesta niin semmoinen fyysinen kunto, jaksaminen, kamppailu, niin siinä me pärjättiin vielä hyökkääminen vähän laadukkaampaa ja maali edustat, että niissä meidän pitää olla parempia, jotta me oltaisiin oltu vielä tehokkaampia, että ehkä tuolla toi peli riitti hopeeseen, että niin sanotusti oppileksut on käyty viime vuodesta ja taas halutaan kirkastaa, mutta totuushan se on, että mikä riitti viime vuonna, niin ei tule todellakaan riittää tänä vuonna, että kyllä liigan taso on selkeästi noussut. Kyllä niin kuin tämäkin vuosi tulee olemaan, niin sama kuin viime vuonna, niin kyllä meidän pitää pystyä paljon kehittymään kauden mittaan. Että se on oikeastaan se, että jos me halutaan meinata, että ei me ennakkosuosikkeja olla, mutta kun asioita tehdään hyvin ja yhdessä, niin sit voidaan pärjätä. Oliko sulla kuolematon olo päävalmentajana keväällä 2010? Totta kai sitä tiesi, että isoa saavutettiin. Jos ei sitä heti tajunnut, kun se oli vielä vieraspeli, niin kyllä se viimeistään tajusi tuolla Turun torilla. Kerro siitä lisää. Miten sä koit sen? Mikä siellä oli vastassa? No siellä oli vastassa ennen tiestä ihmismäärää, paljonko siellä oli, mutta paljon. Olisiko nyt ollut 15 000 vai mitä siellä oli, niin kyllä se huomasi, että tämä oli iso juttu muillekin kuin itselle tai meidän joukkueelle. Voitko sä, että se voittamisen merkitys Turussa TPS:n historian tieteen ja tunteen jollain tapaa korostuu enemmän kuin kenties muiden joukkueiden osalta? Täällä on se ehkä. En tiedä, onko se turkulaisuutta tai mitä se on, en osaa analysoida, mutta silloin kun menee huonosti tai menee hyvin, se ero on valtava. Se on niin kuin kaikissa jutuissa ja paska lentää todella paljon silloin kun ei mene hyvin. Se lentää jopa mediasta, jos sä katsot niin kuin ihan vaikka valtakunnan mediaa tai katsot niitä television lähetyksiä. Jos Tepsi häviää 2 peliä tai 3 peliä, niin ne on aivan surkeita, aivan käsittämätöntä, mitä sillä tapahtuu. Mutta taas toiseksi se tulee myös se toinen juttu, että silloin kun pärjätään, niin silloin sekin hype ampuu niin kuin vähän yli jopa molemmat asiat. Mutta se myös kuvastaa sitä, että täällä suhtautaa siihen asiaan mun mielestä valtavalla tunteella, joka on hieno asia. Totta kai, jos ihminen välittää jostakin, niin se kokee myös ne epäonnistumiset tai tappiot tai kun ei pärjätä, se kokee sen erittäin voimakkaasti, mutta samalla taas sitten sen voiton. Mitä sun mielestä on tepsiläisyys? Oh, se on mulle niinku kaikki kaikessa. Se on mulle niinku, se on niinku elämäntapa. Et mulle se on niin iso juttu, että pikkupojasta asti ja seurannut TPS, ei pelkästään jääkiekkoa, myös jalkapalloa pikkupoikana niinku TPS 100 vuotta, Hese Suhonen, Pake Kymäläiset, Numppa Nummeliin, niin olen pikkupoikana ollut katsomassa jo isä ja äitin kanssa. Ja TPS on mulle niin kuin kaikki kaikessa ja mä tiedän, että se merkitsee Turun kaupungille tosi paljon noin 3 kirjainta. C-kirjain TPS-paidassa 23 selässä virta. Mitä se merkkasi sulle? Se merkkasi paljon, tosi paljon. Millainen kapteeni sä olit omasta mielestäsi? Siis koitin olla esimerkillinen. Niin kuin kentällä ja kyllä mä sitten olin mä äänessä kopissakin sitten, mitä piti olla. Mutta enemmän mä koitin, että niin kuin sillä omalla esimerkillä ja taistelulla ja sillä mä koitin niin kuin johtaa. Turun Palloseuran identiteetti itse tässä 5 vuotta menen seuran palveluksessa jotenkin semmoinen menestyksen nälkä ja
haluaa tehdä asiat tosi hyvin. Tai kuten Tamminen sanoi aikoina, että Tepsin pitää olla joka päivä, joka osa-alueella paras, koskien toimistoa ja alakerta, ihan kaikkea mitä tässä on. Niin millaisia asioita sulla tulee mieleen Turun palloseuran identiteetistä, jos puhutaan jääkiekkojaostosta? Mistä Tepsi on tehty sun mielestä? Kyllä se on kova työ ja se harjoittelu. Mä mietin niin kuin pelaajan puolesta. Kyllä se on. Ja sit mun mielestä sit ei saa liisiä yhtään. Se pitää olla ihan topissa. Onko näin, että tässä kaupungissa sillä työnteolla myös voitetaan sillä reunaehdolla, että sitä työnteosta seuraa myös voittavia asioita kaukaloon, sillä voitetaan myös kaupungin ihmisiä katsojia puolelle? Kyllä mä uskon sillä, että ne tulee tänne ja näkee, että joka äijä laittaa niin kuin kaikki likoon joka vaihdossa, niin kyllä mä uskon, että se on se juttu. Mutta kun mietitään Tepsi-identiteetti, josta tässä jaksossakin puhutaan ja Hannu Virran kanssa puhuttiin paljon, niin pystytkö sä jotenkin jäsentelemään sun TPS-identiteetin omaksumista, kasvua sieltä Ruissalon hikisistä aamuista ja illoista siihen hetkeen, kun nousit liigajoukkueeseen, mentiin sitten Suomen mestaruksi asti, että miten se kasvoi sinussa, se tepsiläisyys? Joka päivä niin kyllä se sellainen identiteetti varmaan muodostui, että pitää tehdä vähän kovemmin hommia kuin muut ja pitää olla vähän enemmän sellaista periksi antamattomuutta. Että sellainen vimma pelata tuota peliä ja vimma lyödä itseasiassa likoon joka päivä, mikä ikinä antaa periksi, niin se oli varmaan se identiteetti, mikä mulle muodostui silloin. Mun on pakko kysyä tuosta reenaamisesta vielä, kun ollaan paljon puhuttu tuossa Uraman kanssa kameroiden ulkopuolella, että urheilu on keskiössä ja se arvomaailmahan on täällä muutettu siis niin kuin ihan 365 astetta vaikka viimeisen 2 vuoden aikana. Ja mulla on neuvottelut siis Risto Rosendahlin fysiikkavalmentajan agentin kanssa, että saataisiin ripaa siihen tuoliin kertomaan siitä arjesta, mutta kaikki siitä puhuu. Te sitä arkea käytte läpi, reenaatte paljon myös tuolla reenikeskuksessa, mutta jäällä myös, niin avaa sitä urheilun ydintä. Mistä on TPS:n arkiurheilu sun mielestä tehty? No varmasti se ydin on siinä, että kaikki tähtää siihen, että me jaksettaisiin. Varsinkin mitä pidemmällä kausi menee ja siinä kevääseen, niin mun nähdäkseni kaikki tähtää siihen, että silloin me oltaisiin semmoisessa fyysisessä kunnossa, että se ei jää siitäkin. Ja sitten se, että sillä ei oikeastaan merkitystä, että kuin vahva sä oot tai kuin nopea sä oot, jos sä et jaksa pelata. Et lätkä on kuitenkin semmoinen laji, että siinä se kestävyys on niin tärkeässä osassa. Kyllä se kieltämät välillä vähän rankkaa on, että tuut tuohon aamulla ja otat kahvikupin siihen, mutta et ehkä juomaan sitä, kun tulee jo käsky, että nyt lähdetään tonne ja vedetään tommoset lämmöt ja sitten tommonen fysiikkareeni ja sitten sen jälkeen pitäisi vielä jaksaa vetää laadukas jääreeni ja sitten jääreenin jälkeen vielä jonkinlainen laadukas palauttava fysiikkareeni siihen päälle, niin siinä tietty välillä on semmosia päiviä, että on semmoinen olo, että voisinko mä nyt itse käydä vähän lämmittelee ja vähän venyttelee tosi mennä sitten ton jäälle, mutta varmasti se palkinto odottaa sitten siellä keväämmällä. Millaista se oli elää paikan päällä itse tarinassa mukana sitä Turun palloseuran nousua sitten, kun tuli mestaruuksia, ensimmäiset mestaruudet ja muuta vastaavaa, ja tarina lähti niin sanotusti niille raiteille, että se 100-vuotisjuhla kautta vietetään, niin miten sä koit sen pelaajana? Se oli silloin, kun Tepsiin tuli ja me tuli eka vuosi heti, alkoi liiga ja me tuli mestaruus silloin ja meillä oli Kupittala, niin meillä oli halli miltei loppuun myyty joka pelissä. Alku alkoi vähän vaihdoin, mutta sitten lopussa oli ja oli enemmän kuin sinne halliin mahtuukaan lopussa. Meillä oli hyvä puumi päällä, niin kyllä silloin joka paikassa työssä olleen, kaupungilla ollen, joka puolella niin oltiin, niin puhuttiin vain jääkiekosta. Oli vähän semmoista niin kuin NHL-tyyliä noissa muutamissa paikoissa. Ja että se oli, ja se vei niin kuin mukanaan kanssa ja antoi semmoista iskoa ja uskoa siihen tekemiseen, että kannattaa tehdä tätä työtä.
että se palkitaan ja tota, siitä tota, sai nauttia joka peleissä, joka reineissä. Varmasti se hetki, kun mestaruus ratkeaa, on semmoinen, joka jää ikuisesti mieleen, mutta siitä arjesta, miten sä koit valmentajuuden TPS:ssä ja ylipäätään Turussa? No, meillähän oli hyvä joukkue, oli hyvä johtaja Ansas, loistava jääkiekkojohtaja. Kyllähän sieltä tuli omat paineet, että eihän siinä ollut muuta tavoitetta kuin voittaa Suomen mestaruus. Ansas muuta tuntenut tavoitetta ja omat paineensa, mutta laadukas joukkue, tehtiin hyvä työ, saatiin hyvä tulos, siinä se oli. Mikä sua potki tai sanotaanko erilainen kielikuva vei luistimilla niin sanotusti eteenpäin? Puhutaan varmaan ehkä teinin vuosista, jolloin sitten talentti alkoi jalostua hyvän ja laadukkaan työkautta siihen pisteeseen, mihin se lopulta päätyi. Mutta millaisia muistikuvia sulla on niistä ajoista, kun sä ehkä aloit tajuamaan, että tämä tie saattaakin viedä jonnekin? No se pitää, kun sanotaan ehkä itselle se niin kuin parhaat muistot tai rakkaammat muistot tulee ihan sieltä Nättinummen alakentän ulkojäiltä. Kipru, Numppa, paljon muita kavereita, kenen kanssa niin kuin koulujen jälkeen mentiin, läksyt tehtiin ja siirryttiin sinne ja sitten kotiin tultiin, kun oli liian pimeätä, että ei enää kiekkoa tai muita nähnyt. Et tietynlainen niin kuin se siihen lajiin ja siihen itse tavallaan luistimilla olemisen ja siihen rakastuminen, niin se tapahtui silloin. Kun miettii tätä 100-vuotista historiaa, niin siellä on niin paljon mahtavia persoonia, loistavia pelaajia, voitettuja mestaruuksia, että sitä niin kuin aika nöyrästi ja nöyränä miettii, että on saanut olla osana tätä TPS:n mennyttä 100 vuotta ja tuonut sitten sen oman osansa siihen, missä ollaan nyt sitten tänä päivänä.